Tervetuloa tänne Berliinin keskustaan alkuperäisen vapautta- ja soturineuvostoliittolaisen punaisen armeijan vapautta- ja soturimuistomerkille. Tuolla se seisoo korkeuksissa ja kukaan ei ole tätä vapautta- ja soturia ollut vielä kaatamassa tähän asti, eikä kukaan edes yrittänytkään sellaista. Tuossa muistoteksti tuossa, siinä lukee, että ikuinen kunnia niille sotureille, jotka kaatuivat saksalaisfasististen miehittäjien vastaisessa taistelussa Neuvostoliiton vapauden ja itsenäisyyden puolesta, ja tätä tekstiä kukaan ei ole muuttamassa. Meneillään on maailman suurimpia holokaustin muistokonferensseja tällä hetkellä. Täällä on 500 osanottajaa ympäri maailmaa, juutalaisjärjestöjä lähinnä ja historioitsijoita, ja keskustelemme historian väärentämisen ongelmasta, siitä, että maailmassa nyt meneillään natsismin ja fasismin rehabilitointi, ja yritetään niin sanotusti palauttaa niiden surkeaa mainetta repimällä muistomerkkiä tai muuten vääristämällä ja väärentämällä historiaa. Ja meidän matkamme jatkuu nyt sitten konferenssiin, ja meillä on vielä iltatilaisuuksia ja muistotilaisuuksia. Tämä on erittäin suuri ja merkittävä konferenssi, ja varmasti tällä saattaa olla jopa historiallista merkitystä. Kiitos.